Päivää, täällä puhuu Poku. Soitan teille tärkeästä asiasta. Olisiko teillä minuutti aikaa? Ei minulla ole aikaa. Minulla on pakko nyt vallottaa maailma. Kiitos ajastanne, mukavaa päivän jatkoa. Päivää, täällä puhuu Poku. Soitan teille tärkeästä asiasta. Olisiko teillä minuutti aikaa? Kiitoksia ajastanne, mukavaa päivän jatkoa. Päivää, täällä puhuu Poku. Soitan teille tärkeästä asiasta. Olisiko teillä minuutti aikaa? Vielä yksikin soitto tähän numeroon, niin tulee turpiin. Kiitoksia ajastanne, mukavaa päivän jatkoa. Päivää, täällä puhuu Poku. Soitan teille tärkeästä asiasta. Olisiko teillä minuutti aikaa? Täällä on pankkiryöstö kesken. Soitan teille takaisin paremmalla ajalla. Ei, seis! Laita kädet ylös, tämä on ryöstö! Laitkaa kaikki arvonne sinne laatikkoon. Kiitos, että osallistuit tähän tutkimukseen. Seuraavaksi pyydämme sinua vastaamaan kysymyksiin koskien leipomotuotteita. Leipomotuotteilla tarkoitamme leipää ja makeita leivonnaisia. Mitä? Jos sinä jatkat ryöstöä, niin minä jatkan tätä tutkimusta. Oletko mies vai nainen? Mies. Mikä on syntymävuotesi? 92. Missä kuussa olet syntynyt? Joulukuussa. Sittenhän sulla on synttärit ihan kohta. Itse asiassa tänään. Onneksi olkoon. Onko sulla traditiona ryöstää pankkia syntymäpäivänäsi? Ei ole, että on ihan eka pankkiryöstäni. Mitä ajattelit ostaa ryöstörahoilla? Riippuen siitä, kuinka paljon mä saan, niin ajattelin ostaa Xbox Oneen, koska mä haluan pelata Mario Makeria ja Zeldaa. Väärä konsoli kuules. Kuinka paljon sä oot saanut rahaa? Toistaiseksi 1, 2, 3, 4, 5 euroa ja muutama sentti. Älä huoli, mä tuun kuule saamaan niin paljon rahaa, että mä en edes jaksa kantaa kaikkea. Miten voit olla niin varma? Koska avain, joka avaa kassahalvin, on niin iso, että sen hakemiseen tarvitaan koko pankin henkilökunta. Pankinjohtaja sanoi tulevansa takaisin avaimen kanssa noin tunnin kuluttua. Oot sä yksin siellä pankissa nyt? Joo, oon. Harmi, etten ehtinyt saada kyselyä loppuun. Täällä poliisi. Poliisi? Mitä ne täällä tekee? Kädet ylös. En laita. No sitten minä taklaan sen. Päivää, täällä puhuu Poku. Soitan teille tärkeästä asiasta. Olisiko teillä minuutti aikaa?